Miksi puurakentamisen edistämiseksi tarvitaan tällainen rousu? Puurakentamisella on kysyntää. Siitä kanssa johtuu. Salit on täynnä ja ihmiset haluaa tulla kuulemaan asiaa. Näyttää siltä, että niin kuin kysymys ei ole siitä, että puurakentamiselle ei ole ollut kysyntää, vaan sitä vaan ei ole ollut vakavasti tarjolla. Ja nyt kun se on tehty mahdolliseksi, niin se asia kiinnostaa ihan valtavasti. Ja siihen liittyy vielä monta muutakin ulottuvuutta. Ensimmäinen tietysti on se, että se tekee hyvää meille kaikille, se on kansantaloudelle hyväksi. Että jos me rakennetaan puusta, niin kaikki suomalaiset hyötyy siitä. Toiseksi se on ympäristölle hyväksi asia. No mitä kertoo se, että eri puolilla Suomea ja eri maakunnissa pidetyt tilaisuudet on vetänyt salit täyteen väkeä? Se on koko kansan asia. Kiinnostaa laajasti. Tämä ei ole niin kuin pelkästään kasvukeskusten asia, vaan kun sanoin, niin koko Suomi voisi hyötyä siitä. Se, että kasvukeskuksissa rakennetaan, niin ei tarkoita sitä, että talot tehdään täällä, vaan ne puut kasvaa ja talot voidaan valmistaa ihan missä vaan Suomessa. Ja sillä tavalla tämä hyvinvointi virtaa kaikkialle Suomeen. Kuinka paljon Suomen puurakentamisen kasvussa on pohjalla tavallaan tällainen ekologisen tietoisuuden kasvu? Ilmastonmuutoksen vaikutus myös rakentamiseen? Kyllä, se on hyvin vahvasti siellä. Et se on yksi näistä niin kuin isoista ajureista, jotka vie siihen. Haluttiin tai ei, puuta tullaan käyttämään tulevaisuudessa paljon enemmän rakentamista. Ja kun me ollaan tällainen puumaa, niin olisi ihmeellistä, että me ei oltaisi eturintamassa sitten hyötymässä siitä kehityksestä. Onko meillä mitään mahdollisuuksia saavuttaa Ruotsin tasoa puukerroston rakentamisessa? On, ihan vallan mainiosti, eikä tarvitse tyytyä siihen. Kansainväliset esimerkit muualta osoittaa, että se puun osuus rakentamisessa voi olla huomattavasti korkeampi kuin mitä se Ruotsissa on. Euroopassa puhutaan paljon myöskin asukasystävällisestä uudesta arkkitehtuurista, nimenomaan puurakentamisen arkkitehtuurista, hyvistä asuinmiljöistä. Milloin tämä keskustelu tulee meille? Toivottavasti pian. Tämä näyttää vahvasti siltä, että nimenomaan arkkitehtuuri, asuinmiljöt ja ihmisten viihtyvyys on se tekijä, jotka tämän puurakentamisen suosion tulee niin kuin nostamaan huippuunsa. Tiedetään, että se on teknisesti ja taloudellisesti kilpailukykyistä, niin tämä on se valtio, jota tässä niin kuin pitää edistää. No, valtiovaltahan on Suomessa hallitusohjelmaa myöten sitoutunut vahvasti puurakentamisen edistämiseen. Tarvitaanko valtiovallan tukea tässä? Kyllä tarvitaan, joo. Se tarvitaan montaa kautta. Et ensinnäkin niin rakentaminen kehittyy hyvin paljon säädösohjauksen kautta, ja sen takia valtiovalta, kun se säädösohjaus sitä kautta syntyy, niin valtiolla on erittäin tärkeä rooli. Toinen on sitten se, että rakentaminen kehittyy rakentamalla ja valtiovalta omilla hankkeillaan ja taas omilla rakentamisen rahoitusmekanismeillaan voi tukea puunkäytön edistämistä rakentamisessa. Pari vuotta sitten uudistettiin puurakentamisen paloturvallisuusmääräyksiä. Mitkä on tällä hetkellä ne suurimmat esteet, mitä vielä pitäisi voida poistaa puurakentamisen kasvun tieltä? No kyllä meillä tällä hetkellä oikeastaan suurimmat esteet liittyy siihen, että meidän pitää saada rakennuttajat ja rakennusliikkeet tosiaan kiinnostumaan tästä asiasta. Toiseksi meidän pitää saada osaamistaso nousemaan noin yleisesti puurakentamisessa laajalti. Suomessa on erittäin hyvää puurakentamisen osaamista, mutta sellainen yleinen osaaminen, sitä meidän pitää nostaa. Tarkoittaako se panostuksia koulutukseen? Kyllä joo. Puun asemaa rakennusalan koulutuksessa pitäisi parantaa. Puu pitäisi saada siellä tasavertaisen roolin. Muut materiaalit ovat esittäneet aika kriittisiä huomioita siitä, että valtiovalta tukee erityisesti yhden materiaalin puun edistämistä. Miten kommentoitte sitä? No ensinnäkin valtiovaltahan ei tee niin kuin pyyteitä tätä puurakentamisen edistämistä. Että puurakentamisella on niin kuin Suomen valtion taloudelle koko ajan suurempi merkitys sen takia, että puurakentaminen on se, joka mahdollistaa meillä koko metsäteollisuuden raaka-ainehuollon. Ja kun metsäteollisuuden kautta syntyy viidennes Suomen vientitulosta, niin tällä on niin kuin isompi merkitys kuin mitä rakentaminen itsessään on Suomessa. Kilpaileville materiaaleille tietenkin toivoisin sitä, että puurakentamisen edistäminen ja edistyminen vastaavalla tavalla kannustaisi heitä kehittämään parempia ratkaisuja rakentamiseen, koska kyllä vaan on niin, että lisääntyvästä kilpailusta hyötyy rakennusala ja rakennusalan asiakkaat ja lopulta me kaikki.